Sitten tämä sanelukone on se, mitä mä ajattelin.
säästää, että tämmöinen kiinnostaa Sanelin, joka tallentaa puhetta, on se sitten vaikka digitaalisesti, että se tallentaa puhetta ja säädettävä mikrofoni, ja kuin herkä se mikrofoni on, niin silloin voidaan sitten tuottaa myös mahdollisesti sitten niin kuin mielikuvituksella keksiä, että mitä ääniä voidaan mennä nauhoittamaan, jotka on aika normaali asia, äänien äänitys, että aika mielenkiintoinen aihe tuota teknisiä laitteita, että mitä ääntä voidaan nauhoittaa, tämmöistä ääntä, että jos se puhe ei niin kuin mikrofoni, niin kuin tämmöinen puhetta tallentava digitaalinen talle, niin sanelu.